Kauan Helen teki paljon työtä sokeiden hyväksi. Tämä elokuva kertoo Helen Kelleristä, joka syntyi 100 vuotta sitten, ja siitä, miten hän päättäväisesti eli täyttä elämää. Tämä on Tascambia Etelä-Alabaman pohjoisosassa USA:ssa. Synnyin Tascambiassa 27.6.1880. Tänään vietämme 1-vuotissyntymäpäivääni talomme puutarhassa. Taloa kutsutaan nimeltä Ivy Green. Miksi alkaa? Anteeksi olkoon, Helen. Tässä sinun tilaasi. Tämän tekemiseen meni 3 kuukautta. Isäni oli armeijan kapteeni. Sisällissodan jälkeen hän hoiti suurta maatilaa ja hedelmäpuutarhaa, jotka hän oli perinyt isoisältään. Hän oli hyvin kiltti ja hyvä